Niin, kuten lupasimme nyt viime yön juhlatunnelmiin. Siis tämä Emma Gaala tarkoittaa sitä, että Suomen ääni- ja kuvatallenne tuottajat palkitsivat vuoden menestyneimmät taiteilijat ja alan ammattilaiset. Ja laulupuolta oli sellaista tavattomasti kuultavissa ja hyvin, hyvin tuttuja kasvoja, vanhoja ja vähän uudempia. Mukana oli myös Tomi Limpo. Täällä ehdokkuuslistalla lukee, niin on kakkosenkin nimi, miltä se tuntuu? Huisalta. Kyllä se tuntuu hienolta ja lämmittää kovasti sydän alaa. Merkkaaks tämmöset palkinnot mitään, jos ne kohdalle osuu? No onhan se nyt virallinen tunnustus siitä, että me ollaan tehty hirveän pitkä työ. Niin. Ja se tarkoittaa suurin piirtein sitä, että se on tehty hyvin siinä tapauksessa. Te olette täällä tulokaslistalla. Te koette itsenne tulokkaiksi. No kyllä mä aika tulokkaat. Mulla on vuoden verran vasta oltu niin tapetilla. Niin, että se... Tämä on uusimman prokkiksen kanssa. Virallista tahoa. Mä oon Jussi kanssa tehty jo 7 vuotta. Tulokas, mutta niin. Kuitenkin. Me koetaan olevamme aika keltanutki kuitenkin vielä. Yleisen maisema, mieten huokses taivallaan. Ja tässä seisvaleessäs tunteen tunkari. Sinun katseeks kylmä jää. Se tuntuu erittäin hyvältä, täytyy sanoa, että silloin kun muistetaan tämmöisiä nuoria tulokkaita, niin sehän lämmittää miehen sydäntä ja sille voi mitään. Jos palkinto kohdalle osuu, mitä se merkitsee? No jos palkinto kohdalle osuu, niin se totta kai se merkitsee ehkä jotain semmoista, mistä on haaveillut joskus aikoinaan. Silloin on tulokasta arvostettu. Se on tärkeä, mutta tämä on jo hienoa, että on ehdolla mun mielestä. Kiitos vaan kaikille näille, jotka on tämän asian takana. Luotin ja siitä maksaa sain. Sun tuoksuus viipyy vuoteessain. Kyllä se vähän niin kuin jännittää ja oikeastaan tuntuu niin kuin siinä mielessä mukavalta, että on noterattu näin kovaa joukkoa, että se on aika mukava palkinto. Mitä jos palkinnon voittaisi, mitä se sulla merkitsisi? Kai se merkitsee semmoista tunnustusta niin kuin ammattipiirien taholta, että tämähän on tavallaan niin kuin äänilevytuottajia ja niin kuin tämän tahon juttu. Että niin kuin omasta mielestäni mä oon kansalta saanut tunnustuksen ja siitä mä oon kaikkein kiitollisin, mutta se, että nyt tulee tällainen tunnustus ja jos se tulee, niin se on pirun mukavaa. Hirveän iloinen siitä, että mä oon tässä listassa ehdokkaana. Se on semmoinen hyvä fiilis. Jos ajatellaan, että palkinto kolahtaisi sinun kohdalle, mitä se merkitsisi? Tietysti se olisi erittäin suuri palkinto siitä, että mä oon tehnyt hirveästi töitä. Ja niin en ole missään nimessä laiskutellut. Että välillä on tuntunutkin, että työn arkomaarina on ihan kiva olla. Kyllä mä luulen, että se olisi oikein mukava palkinto, mutta siinähän on monia asiahaaroja, mitkä vaikuttaa siihen. Täällä on täällä sun luokassa on tällaisia muita kilpailijoita kuin Susanna Haavisto, Liisa Ruuska, Kaija Pohjola. Mitä mieltä olet heistä? Arvostan suuresti heitä kaikkia ja etenkin Susannaa, koska hän on niin monipuolinen myös tuossa teatterihyllyssä ja musiikissa. Oikein hyviä mimmejä. Tuntuu mukavalta vuoden pullistelun jälkeen tässä, että en nyt ihan tulokkaaksi osaa itseäni tituleerata, mutta kohokkaaksi kumminkin. Niin sut on tulokas ehdokkaaksi pistetty tänne. Joo. Että nähtävästi se on vaan se, että vaikka tätä työtä on tehnyt 10 vuotta, niin sitten tää levy kuitenkin oli nyt sitten semmoinen, että se toi vähän toisella tavalla tietoisuuteen. Viimeksi sanoit vuosi sitten, että noin kovan linjan musiikkoa tällaiset emmat ei paljon hetkauta. En mä niin sanon. Mitä mieltä vielä nyt oot? No mä tarkoitin silloin ja tarkoitan sillä samaa edelleenkin, että eihän tällaista puuhaa niin kuin palkintojen toivossa voi tehdä. Tai en ainakaan itse osaisi asennoitua sillä tavalla, että siis laulun tekemiseen ei voi lähteä niin kuin siltä pohjalta, että on pysti mielessä. Tekee sen, minkä osaa. Ja
ja sit se on niin